tää on maailman pisin tunneli. Maailman pisin tunneli, niin ne sanoo. Maa-alainen. Rekkestä olen lähestynyt. Seuraavaksi valotetaan se reikkestoole. Tullaan sitten taskulamppujen valossa pois. Joko lähettä? Se vie. Samat pajat roikkuu kuin siinä 2000 vanhassa videossa. Se on jo kiinni. Se on älynyt alaittaa. Ei ole tullut sieltä. On tiukka retki. Komeet on kyllä maisemat. Ehkä tästä selvitään. 250 metriä kohta tultu 5 kilometristä. Että aurinko laski jo tuonne vuorien taakse. Ja mäki eku jyrkken. Muut tuloita pois. Kyllä sinne vielä aurinko. Sä teitte rippeet. Ai vittu miten hieno maisema. Kivat värit on. Ja korkealla ollaan jo nyt. Joo, tässä saavutaan ensimmäiseen paikkaan ja sanotaan näin, että ihan paras aika on tänne kyllä tulla tähän aikaan. Aurinko on vielä tuolla. Ai ai, ihan käsittämätöntä. Sieltä sitä autolta nousti. Jäikö ovet auki autoon? Kipasipa kahtomaan. Ei jää. Yhtä ihmistä ei kyllä lähtenyt tänne päin tulemaan ennen. Me ollaan ainoat ja viimeiset kyllä varmasti tuolla. No, joku tulee vielä lamppu päässä tänne. Voi tulla. Hienon näköistä. Onneksi reenattiin talvella sitten joskus sitä. Mitä sinä talvella treenit? Base immus. Käyvänkö tie? Oh!
On muuten ihan uskomaton, kannattaa tulla. Voi vettiä. Viileä. Oh, tässä on vähän viileä. Tarviiko illalla mennä suihkuun, jos ei tullut hiki? On kyllä. Upean näköistä. Tuolla on joku kyltti. No niin. Ollaan oikealla reitillä. Niin. Joo, ei tänne ihan huonokuntoisia, ei tuonne laske. Eikä suositellakaan. Niin. Toki jos aikoo on. No, niin. No jalat tietysti. Tää on kyllä hyvä jalka. No kyllä, ja peruskuntokin. Niin. Jonkunmoinen. Viileys huokuu tässä oikein maasta. No on muuten jäämässä yöksi. Tuolta tuloo tunturista, ei kun vuorelta tuloo vuoristopuro. Sieltähän se liplattaa tuolla. Ihan puhasta vettä. Tuo. En kyllä kahtunut kyltistä, että mitä sinä luki, mutta... Eiköhän tänne päin ole. Tanska 50. Uhuh. Paljon tässä nousua oli kaiken kaikkiaan? 3,5 metriä. Vai paljon? 1,83 on kova. Puolessa välissä kohta. Siinä on varmaan joku heittänyt henkensä. Tuommoinen vaatta laitettu tuo. Onko vaan breikkistoolle? Tuossa kohan päästään tuonne ylös. Huhhuh. Hei. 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 On mitä? On hirmuinen nousu. Otetaanko vettä tässä? Otetaan vaan. Varo, tuossa voi liukasta olla. Että terve vaan. Vielä pari. No näyttää varmaan sairaalta tää meidän touhu tässä. En tiiä. Missä?
nuolle kuolloin ja jää tänne susien armolle. Otatko vielä? Ei, nyt vaan reppu ja äkkiä niin kun tulo pilikkopinne. No ei meillä kiire on. Hiki kuiva. Napakkaasti varmaan kuin sykkeet nostettiin. En tiedä paljon. Ainakin pian on märkänä. Kello ei kerro kuitenkaan miten paljon hikkeä on tullut. Niin. Vittu, oho. Ja sitten tähän polvo. Onkohan teillä marja-aika miten jos sattuu tota niin, että joudutaan yöpymään täällä. Puolukoita ei ole muuten näkynyt. Entäs noita katajanmari? Ne on joku aikaisempi eksyjä on tuosta jo riipinyt kaikki. Tuota puolukan varpuja, mutta ei näkyä yhden yhtään puolukkaa. Niinpä. Hai. Nyt ollaan varmaan puolessa välissä. 2.15. No se on aika lailla puoliväli. Tästä on hyvä jatko sitten. Ei meillä ole enää sitten kuin 7 kilometriä autolla. Kilometri 8.50. 1.8 on enää tässä. Tää on 540 metriä merenpinnan yläpuolella. Tämä paikka. On. Näkymätkin on. On ja hyvä, että on reenattu niin hyvin nyt. Siinä on kuitenkin niin paljon korkeuseroja tuossa varkaavissakin. Että tämähän on niinku pikku näppäsy homma nyt, kun tässä on tuo peruskuntokausi takana. Ja on syöty ja tankattu hyvin tuossa lähtiessä ja koko päivä. Nokki. Niin. Semmosessa höttösämpylässä. Kato. Kyllähän tästä semmonen elonjäämiskamppailu on kyllä tulossa. Taistelu aikaa vastaan. Täältä voi jää jäähyväiskirjat ja viimeiset terveiset läheisille lähetellä. Pihlajan marjoja on, että hengissä selvittiin. On aika hienon näköisiä tuossakin. Kielekkeitä on. Oh. Mä veikkoin, että me kierretään tuonne. Tuonne nui. Tuon nyppylän taakse tuonne. Voiko olla? En tiedä. 2.52 on matkaa tehty. Elikkä vielä on semmonen reilu 1.5 kilometriä. Huhhuh. Sinne se aurinko painui ja tuonne on laitettu joku tuommoinen aita, niin silloinhan se tietää sitä, että sinne pitää mennä keikkumaan heti. Mutta mihinkä se polku jatkuu? Siinä sulla on merkki eessä. Ai niin, tuossa. Stop here. Joo. Varmaan akku reilu kilometri ennen. No ei oo, kun 2.77. Joo. Ei tässä enää hirmu. Pikku näppäsy. Tuonne kai se lähtisi tuo. Ei kun tästähän tämä männö tästä. Niin. Joo, onpa hienon näköistä meistä. On. Eikö oo? Oo. Ihan juotavata vettäkin ostossa. Mut hämärä hiippi, joo. Vielä se hetken kajastaa. Kajastaa se sinne ainakin. Sinne ehkä
joutuu valoina. Huhhuh. Entäs sitten? Varmaan täältä. Tuolla on kyltti. Joo. No, tässä on aika jees. Tässä on pitkä pätkä nyt, niin ettei tarvi. Tuossa on se maja. Joo, se näkyy tuolla. Minä en nähnyt tuota ollenkaan. En minä tänne asti edes näe. Aika hyvin se maasto, se on vielä kiven takaa. Sitä ei tiedä, minkälainen hätä tullut vielä tänä yönä, niin sitä ollaan tuossa. Kukaan tervejärkinen ennen tähän aikaan. No, osin pysyn tuolla. Kielekkele. Tuossa tukas koko joku. Ai. Niin, on saanut se kartta. Ai. Hello. Sieltäkö se menee? Nyt voidaan puhua jo. Ai. Muutamista sadoista metreistä, että jos nyt tähän niin kättä pidemmälle sitten. Joo, mutta kyllä minä sanon, että tämän päivällä kun olisi käynyt kävellä, niin kyllä olisi ollut rankkaa. Olisi se ryysistä. Ryysistä ja sitten niin kuuma, niin nämä vähän veikkaat, että tässä on kyllä ehkä verottanut. Mä viioitan nyt parina tänne. No, lukkorivi ei riitä kamerassa enää. Palo tässä. Huhhuh. On aika upean näköistä se. No niin. Nähdään me itse ainakin. No. Ei tästä pitkä matka voi enää olla. Tuolla se on. Voiko olla tuo? Ei se tuo. Me ollaan nyt 3.64. No, aika lähelle mänö. Ai ai ai. Isoja putouksia on tuolla. Niin on. Minnekäpä ne tolpat osoittaa? Varmaan mennään tästä. En minä uskalla tiellä olla. Siitä on monta satoa metriä tuonne alas. Naksu aikaisemmin, niin olisi tullut aika hyvä. Uhuh. Elä tipu sitten. No pimeillehän se mani. Niin joo, ollaan täällä takana. On se ihan karmea kielke. Varo, tuossa on tommosia rotkoja. Aivan karmea. Ei teillä ole kyllä ketään muitakaan. Ei ketään muita ole, mutta ei tänne kukaan tullut tähän aikaan kyllä tulisi. Ei teiltä selviä hengissä pois. Huhhuh.
en minä uskalla mennä tässä. Siinä on hirmonen tota kallio halakema, ihan syvää on siinä. Mutta perillä ollaan. Tää vähän tavallisella kameralla napsia varmaan kuvia tossa. On aika hieno. No niin, perillä. Sielläkin. No minä otan. Sinustako? Niin, tohan. Elää sitten peruta minnekään. Elää mene liian reunalle. Nyt on otettu yksi kappale. Just lähit liikkeelle, kun se otti. Älä peruuta sille. Hyvä. Sillä yöasetuksellakin pystyy, mutta en mä tiedä miten se tärää. No kato sinne omat kansan. No, muutama pitää pölliä julkaisuihin kuin yleinen reikkistä toimii. Joo. Kyllä näistä nyt suurin piirtein. Osa. Lähti pois. Jäämä tunnelma. Tässä on se, että on. Joo. Varovasti siinä, ettei repuhinna jää jalan alle ja lennät sinne jollekin. Varo, siinä on se onkalo sitten vieressä. Joo, elää kysellä. Otapa vielä yksi tuolta, kun istuu. Tässä syvässä. Pimeetä on. Ei ketään muita, ei ainuttakaan ristisielua koko Brickestolenissa. Tuossa oli jotain sakkia oli tuossa telttailemassa, mutta tämä koko kielekin on nyt ihan privaatti käytössä. Tähtiä näkyy tuolla ja jonkunlainen sininen taivaan hämyy tuolla minnekä aurinko laski vuorten taakse. Laiva meni sillä äsken ja tuolla on tuommoinen 42 kilometriä pitkä vuono. No niin, on tulossa. Niin on. 42 kilometriä pitkä vuono, näinkö se on?